Iluettake. Lehko koassikitti aivan. Taan suu tohkaa kuoktaas. Kaskeja. Iätjat oarrin saji kuoran. Jaakame lakapui. Famesin maiton parkkettaan kouttajiin. Chappi, tuolla ei. Ootta maiti. Ootta aikuva. Tiedän leht. Äkkiä hirma. Musta jos lähen aivereä halas. Tarpas yhtsin kalvi ehkki tarpe. Manin haalita vattasmahti taas. Siellä on minun seppu. Oi, viikko chorki. Jos piutu koosnuu liikostuva, mä ilmi jäppä. Mana! Ei mun tehdä muuta manna. Sättää somaa, te aivari tuu sieluin.